muistaten on kaunein tyttö kaikkein nainen, jonka vuoksi symme Lieden kennon ja kenes tai ketäs minulla on kunnia tänään haastattelemaan ensimmäisenä? Teidän nimenne on Kirsikka. Kirsikka, aivan kaunis nimi. No, mistä päin Kirsikka on kotoisin? Mörköperän Kirsikka. No mitenkäs niinku muuten sinne päätit tulla tänne leirille? Mikä sai sut tulemaan tänne leirille tänään? Raskaan. Aivan! Tietenkin haluat jälkipolven tulla näyttää tämmöisiä leiriläisiä. Täällä on tulevaisuudessakin ja mukavaa tulla leirille ja sen sellaista. Joo, mitäs onko sulla jotain sellaista, mitä sä haluat sanoa näille leiriläisille? Onko kiva leiri? Tää on hieno. Mä oon ollut täällä itekin. Toi esittäjä. Semmosta. Ja todella kaikkea työ. Ei annetaan aplodit meidän Kirsikalle.